niin, hei vaan kaikille. Mun nimi on vieläkin Joni ja saa kutsua myös Alkikseksi, jos niin tahtoo välttämättä. Meillä on tää Rare Replay, onko tää nyt viides jakso peräti kenties? On tää viides. Pelinä on Underworld, onkohan tää saksalainen nimi tai Enderworld. Lähetään pelaa. Tää on 84 vuodelta, samoin kuin toi aikaisempi. Okei. Okay. Mä katsoin, että tässä on, joo, sama hahmo, mikä oli tossa, ei edellisessä, vaan sitä edellisessä pelissä. Mikä sen pelin nimi olikaan? Ui, tää näyttää ihan tasoloikalta. Katsotaan. Mielenkiintoista. Press A to start. No sieltähän se mätkähti. Sotinkin jo, että mitäs mä nyt teen? Okei, okay. Hyvä hyppy, Hermanni. Hyvä hyppy takaisin, Hermanni. Mitä helvettiä tää tekee? Olis niinku kiva päästä eteenkin päin. Olis myös kiva päästä... Mitä helvettiä, poika? Syö pizzasi. Vittu, hyppää kovemmalle. Kovempaa. Noni, mä pääsin. Oh, onpa melkoinen taso. Mitä? Okei. Okay. Ei sinne. Mitä tää tekee? Ihan kun tää hyppis puoliksi itsekseen. Onko mun nyt hypättävä täältä? Okei. Okay. Pakko vissiin hypätä. Okei, okay, okei. Okay. Minä, tää on niin hämmentävää. Älkää nyt, kuulkaas. Voiko nää tappaa mut? Vai onko tästä vaan tarkoitus? Miten tää nyt hyppää tälleen koko ajan? Mitäs nää on? Noista pääsee ainakin ylös. Apua. Mikä on tämän tarkoitus? Hui. Ats. Okei. Okay. Mennäänkö tästä vaikka ylös tällaisella? No ei mennä näköjään. Nää niinku seuraa mua nää monsterit maailman tappiasti. Ovatpa muuten ärsyttäviä. Hei! What is the meaning of this game? Nyt ei. Voi Hermanni, loikkaa nyt vähän oikeesti paremmin. Pystyykö tää liikkuu vähän hyppimällä? Ei. Miten mä pääsen tuohon? Se on hyvä, hyvä, että tässä pelissä ei voi kuolla. Olisin nimittäin saanut vähän turpaani, mutta... Tai siis, en mä tiedä, voiko tässä kuolla. Oon mä saattanut ehkä pari kertaa kuollakin, mutta... Noni, nyt mä oon oikealla kohdalla. En oo enää. Herra jästä sentä. Jes! Ei! Nyt älkää tulko, älkää tulko! Voi lehmän perse. Tässä on niinku ihan mahdoton koittaa mitään. Tehdä kun nämä monsterit tulee. Nyt mä pääsen karkuun. Jes, vihdoinkin. Tosta otetaan tommonen. Ja takas alas. Mitäs mä nyt teen? Voinko mä nyt tappaa sinisiä? Mitä ihmettä? Täällä on hyvä. Ui! Miakka! En mä halua. Ei! Jumalauta! Mun olisin saanut miakan. Come on! Nyt mä en taas pääse millään tohon. Onko mun tämän pelin tarkoitus tappaa nuo viholliset vai mitä ihmettä? En mä halua sinne, se tappaa mut vielä. Noin. Mä tarvin varmaan sen miakan, että mä pääsen sitä möllistä. Ois niinku... Tää on ihan karmea peli, kun ei tässä pysty tekemään noitten möllien takia mitään. Eikä tätä hypynkään pituutta voi mitenkään säädellä. Se on hypättävä just oikeasta kohdasta tai vituiksi menee. Noni, hienosti meni taas. Voi juman kautta. Siis mä... Oon yleensä vanhojen pelien ystävä, mutta tällaiset pelit on vaan rasittavia, missä sä et pysty tekemään mitään. Noni, nyt olisi hyvä, jos tulisi kupla. No, ei mitään jakoa. Jos mä olisin mennyt...
Tönikää vaan pienempienne. Niinhän se maailmassa menee, että pienempi aina tönitään, että tästä ei tule yhtä kuppaa taas. Noni, yes. Älkää tulko. Yes. Ei. Mä haluun nyt on kyllä. Miten mä käytän tätä? Ei. Eikö miten se tänne joutu? Okei. Okay. Onks tää loputon? Holy shit, mä sain miakan. Nythän tää peli helpottu huomattavasti. Miten mä voin heitellä näitä loputtomasti? Hämmentävää. Toi ei muuten kuole tällä edes. Mut nyt kyllä. Ei tarvi enää noista mölleistä pahemmin välitellä. Viskellään vaan näitä ihan pirusti. Niin tässä pysytä hengissä. Tai ainakin päästä noihin kupliin. Tai ainakin yritetään päästä paremmin. Ei, mä haluu taas lentää sinne. Olisi nyt niin kuin ihan mielenkiintoista saada selville, että mitä tässä pelissä oikeasti pitää tehdä. Ilmeisesti tässä pitää eteenpäin päästä jotenkin, mutta... Näitä möllejä tulee kyllä siihen vauhtiin, että mä en tehdä mitään muuta kuin ampua niitä. Nyt mä pääsen. En päässy! No en tietenkään päässy. Hii! Noni. Nyt, hyvä, ei! Ei hyvä! Ei hyvä! Mä kuolin näköjään. Nyt on hyvä, nyt on pirun hyvä. Nyt mä hyppään tosta. Ja suoraan, jes, mä pääsin sen yli. Mikä toi on? Ei, ja tietenkin mä putosin. Ja nyt mun pitää taas. Katsotaan pääsinkö mä vaikka nyt tonne, kenties. Ei, putosin. Rölli, ja kuolin muuten samalla. Näin tässä pelissä kuollaan. Nyt jos mä pysyn tässä vaan ja ammun noita, niin mulla ei pitäisi olla mitään hätää. Nyt sit hypätään vähän ylempää. Oi, kun ei toiminut. Nyt mä pääsen tonne. En pääse. Ei mitään jakoa. Ja siinä game over. Okei. Tää oli ihan jees-peli, mut noi möllit. Ne teki tästä pelistä ihan liian epäreilu. Miekan jälkeen se oli vähän helpompaa, mut kun niitä tulee niin kovaa vauhtia uudestaan, että ei mitään jakoa. Mut joo, kiitoksia kaikille. Tämä oli tämmönen jakso. Menkää katsomaan ihmeessä seuraava. Töttörötörö silleen. Kiitoksia kaikille ja moi.